Sasman 888 suositteli mulle tällaista juomaa. Se on kuulemma sanoi, että se on hieman paremman makusta kuin nämä tavalliset sitruunaliimaset. Kohta se testataan, onko tämä hintansa väärti. Itse asiassa tämä kyseinen pullo maksoi €0.80 tuolla K-Extrassa ja tietysti K-Marketista saan pikkusen halvemmalla ja niin edespäin, että City Marketissa se on kaikista halvinta. Mutta joka tapauksessa Rainbow, esimerkiksi Rainbow ja Extra merkkiset juomat on jonkun verran edullisempia. Nyt nähdään siis, että onko tää niin paljon paremman makusta, että tätä kannattaisi ostaa. Kyllä tämä itse asiassa aika tavalliselle sitruuna virvoitusjuomalle maistuu, paitsi että niin no tässä tietysti on limettiä kylläkin mukana. Itse asiassa ainesosissakaan ei ole kyllä mainittu mitään mehua, että tähän olisi käytetty esimerkiksi oikeaa sitruunamehua, vaan aromit. No ei se nyt niin ihmeellistä, että välttämättä uudestaan nostaisin ennen jostain syystä K-kauppaan eksy. Arvoksanaks 3/5.